Mä en onneksi, mä olin kuitenkin siellä. Mulla ei ollut. Laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbestin hanskat? Vai maistuisiko mieluummin pitkät ystävät? Siellä täytyy kunnioittaa. Sitä juomaa. Oluspulloja. Ja se on niinku nainen. Et se kannattaa nuoren nainen. Se juomaa. Nuoren naisen. Mä en sitä pääsin. Ei se, en mäkin oli muun vuosilla. Ei me silloin se mä ei Tai oli niin paljon, kun mä pystyn rastaakseen. Ei, kun mä teen... Joo. Mä teen rastaakseen. Tai niin paljon, kun mä en pysty. Mä kaiken tein. Mua väsyy. Raskastaa. Mua väsyy jo. Saatana. Väsyy jo. Pian väsyy. Ei nukkuisikin varmaan. Mä niin paljon lähten töistä kuin se oli jossain sun paikassa väsyy. Sua rakastan yli taivaan rajojen. 2 päivää. Vähän niinku Ero. Näin on sama herran kanssa. Siellä mennään ajetaan takki päällä verstalon päällä. Mennään pönnätään. satana edestakaisin. Edeskuntatalo ja Lanzaron teräliikka. Mienkään järkevää ei kuljeko. Saa pankkiautomaatia ja jääkaapin väliin. En voinut uskoa minun silmiäni. Piti vähän hieraista silmiäni. Pankkiautomaan herra. Jääkaappi. Kappale. Herrat olisi tämmöinen tilanne kuin Sateenvarjossakin revennyt kahtia. tommoset Ja tavalliset. koira piti näköjä vahtia. Piti Tavalliset. tuo ojennat Ja kyllä he voi. Että jo ei huomaa, kerro. Ei välitä. Ei välitä. Mä tiedän kyllä niistä. Kyllä. No iso ero. Juoksee heti vai pari Se on aivan täysin. Se on rääkö. Jos menis tavalliset kysymään, että juokse. heti vai pari Saatana ei ole herra tehjä ei. Mitä ne tekee herra? enää kulkee. Kulke. Saatana Mersun ja pankkiautomaatin välillä. Siinä menee ajamaan Mersun pankkiautomaatin. Ja pankkiautomaatin kävelee takaisin. Takaisin pankkiautomaatin. Takaisin Mersun. Ei sitkään niin. Timanttiset käsisi laitat. Kenen on pois? Availet jo kosuja suojatellen. Se on kanssa. Ne on näitä alalle. Näitä. Ja sit olla niin ylvästi ihmistä. Et ei, et kyllä ei voida saada pari tuntia ollut.
Haista paska.